Moi kaikille! Mie tässä videossa luen teille pienen Raamatun pätkän ja sitten kerron vähän omia mietteitä ja rukoilen myös. Mie kuulun uskoviin nuoriin ja rohkaisutiimiin ja sitä kautta nyt olen täällä kertomassa teille tässä videossa tämän Raamatun pätkän ja sitten vähän omia mietteitä. Ja Raamatun pätkä on psalmi 91, jakeet 1-6, korkeimman suojelus. Se, joka asuu korkeimman suojassa ja yöpyy kaikkivaltiaan varjossa, sanoo näin. Sinä, Herra, olet linnani ja turvapaikkani. Jumalani, sinun minä turvaan. Herra pelastaa sinut linnustajan ansasta ja pahan sanan vallasta. Hän levittää siipensä yllesi ja sinä olet turvassa niiden alla. Hänen uskollisuutensa on sinulle muuri ja kilpi. Et pelkää yön kauhuja, etkä päivällä lentävää nuolta. Et ruttoa, joka liikkuu pimeässä, et tautia, joka riehuu keskellä päivää. Tässä maailman tilanteessa, joka nyt on mitä on, niin voi helposti tulla ahdistunut ja stressaantunut olo siitä, että mitä tulee tapahtumaan. Voi olla tietämätön olo ja pelokas olo siitä, että mitä itselle tai läheisille tapahtuu. Milloin tämä koko homma loppuu ja mitä tästä voi aiheutua. Silloin meidän on tosi hyvä muistaa, että me ei ole yksin. Meidän taivaan isä on aina meidän kanssa. Ja meidän taivaan isä on suurempi kuin korona. Me ollaan turvassa meidän Jumalan siipien alla. Sinä olet turvassa. Minä olen turvassa. Ja meidän kaikki läheiset on turvassa. Rukoillaan. Rakas taivaan isä, varjele ja siunaa jokaista, joka katsoo tämän videon. Anna rohkaisua ja voimaa kaikille pelokkaille siihen, että he muistaisivat, että sinä olet aina meidän kanssa, eikä he ole yksin. Muista kaikkia sairaita. Anna heidät olla terveeksi. Anna meidän pysyä terveenä ja anna tämän maailman tilanteen helpottua. Sinun nimessä, rakkaas Jeesus. Amen. Oikein mukavaa päivää teille kaikille. Moikka!